Palsta on ihana ajatus, mutta se on niinku, mulla on kavereita ja tuttuja, joilla on. Pikkuhapalahdessakin niitä on paljon. Mutta se vaatii paljon sitoutumista ja vähän täytyy tietääkin ja milloin tehdä mitä, mutta täällä on sitten hyvät viljelijät, joita voidaan vaan tulla auttelemaan sit silloin kun pääsee ja sopii. Ja sitten tietysti myös nää. Porkkanoita tuolla. Oi. Oh. Mikä tuli? Okei, näytäytyy nyt. Joo, no nyt se. Kerta kaikkiaan pidetty hauskaa. On ollut rento meininki. Ja nyt mä luulen, että kyllä me täällä pysytään mukana ja mennään. Vaikka nyt on pakolliset 10 tuntia talkoita takana, niin luulen, että tulemme kyllä ihan ylimääräisiinkin talkoihin. Olisi sen verran hauskaa.